kahden miekan käyttö on niin siistiä, että jos sitä ei olisi tehty, niin se pitäisi keksiä. Viime aikoina olen tullut mietiskelleeksi hyvin paljon tähän liittyviä asioita ja olen päässyt leikkimään vähän käytännössäkin. Muuta ei oikein voi sanoa kuin, että se on aivan uskomaton clusterfuck, mutta sitä harrastaessa on kuitenkin pakko pitää mielessä se, että se on aivan jumalattoman siistiä. Jotta pääsisin vähän kiinni tähän asiaan, niin olen kuitenkin joutunut yksinkertaistamaan asioita. Eli olen joutunut miettimään sitä, että mitä tapahtuu, jos käytetään pelkästään yhtä asetta. Ja mitä ihmettä me tehdään vasemmalla kädellä silloin, kun meillä on tämä yhden käden käyttö pelkästään käytössä. Ja tätä kautta saadaan sitten jonkinnäköisiä tämmöisiä ajatuksia siitä, että miten tämä vasemman käden käyttö vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Sen vuoksi mietin vähän alkuun, että mitä erinäköiset systeemit on tehneet sillä vasemmalla kädellä silloin, kun siinä ei ole ollut mitään. Fiorehan ei ollut koskaan väärässä ja hänellä on ollut yhden käden tekniikoita seassa ja hänellä tuppaa aina olemaan se vasen käsi suunnilleen vyötäröllä tässä edellä. Ja se on tietysti tässä hyvä, koska Fiorella on paljon grapplingia, eli sitten kun mennään riittävän lähelle, niin sitten ruvetaan käyttämään tätä kättä ja tämä tavallaan on tässä sitä, että se ei ole tiellä, sä et tunge sitä vihollisen aseeseen, mutta se ei kuitenkaan ole myöskään poissa tieltä, vaikka sun selän takana, niin että sä et pysty käyttämään sitä. Täältä se on vähän hidas ottaa, mutta tässä se on niin kuin periaatteessa, se ei ole mikään erityinen lisähaavoittuvuus. Että se sun maha nyt olisi varmaan muutenkin semmoinen, että siihen voisi lyödä miekalla, niin siinä nyt on käsi sitten, niin se ei ihan hirveästi lisää mitään ekstra riskiä tai lisää uutta merkittävää maalia siihen vastustajan aseelle. Mutta samanaikaisesti se on tästä salaman nopeasti otettavissa käyttöön, niin pystytään heti salaman nopeasti tartuskelemaan siihen sitten, kun vastustaja siihen paikkaa tunkee tilaisuuden. Ja tämä tietysti on tosi hyvä. Ja myös tästä päästään sitten kysymään, että miksi kaikki ei tee, niin miksi osa laittaa käden selän taakse. Esimerkiksi aika monessa sapelisysteemissä on perustama se, että sulla on tämä käsi täällä selän takana. Itse asiassa saksalaisessa puolessa näkyy tikarin ja muumin kanssa sitä, että tätä vasenta kättä pidetään täällä selän takana ja niin sitä sitten otetaan sieltä esiin silloin, kun tarvitaan, mutta muuten se on sieltä pois tieltä. Ja tässä on tietysti se, että jos me mietitään sitä, että sulla on käsi valmiina, niin sä vähän lyhennät tätä sun ulottuvuutta sillä sun oikean käden systeemillä ja sä oot vähän isompi maali. Mutta jos sä laitat käden selän taakse ja oleellisesti pelkästään toimit sillä sun miekalla, niin sä oot pikkasen pienempi maali. Se varmasti näkyy jo sinne kuvaan asti. Eli nyt mä oon periaatteessa aika neliömäinen ja tää mun olkapää vielä, mikä on kääntynyt pikkasen taaksepäin sillä, että mulla on se käsi selän takana, niin se pistää vähän niin kuin automaattisesti sitten olkapäätä vähän taaksepäin, niin se vähän niin kuin pakottaa mut olemaan tosi pieni maali. Ja niin kuin näkyy, niin mun on tosi helppoa suojata ne linjat. Eli mä pystyn hyvin menemään aika pienellä liikkeellä tämän miekan taakse piiloon, niin pystyn suojaamaan itseäni hyvin pienellä liikkeellä, että mä oon pieni maali. Ja tämä on tietysti todella hieno asia olla pieni maali, etenkin jos sä pystyt liikkumaan paikasta toiseen ja pitämään sen linjan siihen vastustajaan päin, niin sä oot koko ajan pieni maali ja sitten sä oot vielä liikkuva pieni maali, niin sehän on ihanaa tietysti. Jos sitten päästään siihen, että miksi kaikki ei tee näin, että jos se on niin paljon parempi kuin se, että nyt meillä on tämä käsi aktiivisesti käytössä, niin miksi sitten osa tekee toisella tavalla. Sitten mietitään, että mitä muuta on tehty. Tähän mä sain paljon apuja, nyt mä katsoin Agrippaa. Eli Camillo Agrippalla oli tosi tarkka tämmöinen etäisyyskeskeinen ja pistokeskeinen systeemi, jossa koko ajan periaatteessa uhkaat sun vastustaja sun aseella. Ja hänellä on hirveän paljon sitä, että hänellä on käsi sekä takana. Että käsi edessä. Ja tähän hänellä oli tosi hieno systeemi, koska hän oli ajatellut sen aika pitkälle, että sulla on ase koko ajan edessä, niin se sun lyönti ei enää oikeastaan ole käytännössä koskaan pelkästään käsistä. Eli jos sulla on tämmöinen perinteisempi systeemi, niin sä voit lyödä ilman kävelyä. Sä saat lyötyä näin. Tämä ei ole hirveän vahva ja tietysti parempi kävellä myöskin. Ja siinä tulee lisää ulottuvuutta ja muuta. Mutta jos sä oot koko ajan uhkaamassa sitä vastustajaa, niin että sun periaatteessa sun miekka on siellä edessä, niin sä saat linjamuutoksia tehtyä hyvin nopeasti, mutta sä et saa siihen lyöntiin niin kuin oikein mitään voimaa tai lisäetäisyyttä
lisää tällä. Eli se on ihan yhtä kaukana koko ajan, kun sä pyörit täällä, niin se kärki ei missään vaiheessa tavallaan niin kuin juokse minnekään kauemmas. Tässä taas niin kuin tässä lyödissä se selkeästi menee. Hänellä olikin sit se, että kun sulla on koko ajan periaatteessa miekka edessä, niin sä joudut tekemään sen sun ylävartalolla ja jaloilla molemmilla, että tulee tämmöinen periaatteessa lanssysteemi. Ja Agrippa oli miettinyt sen siitä fiksusti, että hän suosi aika kapeeta asentoa, että jalat on lähellä toisiaan. Koska silloin sä saat tavallaan pienen askelluksen kanssa, niin sä saat tehtyä periaatteessa semmoista, että sun ei tarvitse kumarella yhtään mihinkään, että sä saat hyvin helposti sitä lisämittaa ulottuvuutta siihen hyökkäykseen. Ja sitten tietysti valtaosa tulee kuitenkin sitä, että sä teet sen sun ylävartalolla. Ja hän oli sanonut, että hän saa tällaisella lansilla aikaan sen 30 mittaa suunnilleen, mikä vaikuttaa itse asiassa ihan. Ja Agrippaa kun katsotaan, niin hänellä on periaatteessa tämä vasen käsi joko täällä takana, ja sitten kun hän lähtee niin kun syöksymään eteenpäin, niin se suoristuu. Ja tämähän on tosi hyvä siinä, että tämä on niin kun vastapainona. Jos sä teet tämän ilman, niin se palaaminen täältä on hitaampaa. Kun se on täällä takana, se tasapainottaa sitä, ja sä saat sen käden tavallaan liikkeen toiseenkin suuntaan hyödyksesi, kun sä lähdet niin takaisinpäin. Ja tämä tietysti on tosi hyvä, ja tämä näkyy vahvemmin myöhemmissä aineistoissa. Että jos me vedetään jotain small swordia, niin siellä on sitten paljon syvempiä ne lansit, jolloin tätä tarvitaan paljon enemmän, ja siellä pitää jopa miettiä sitä, että miten päin sulla on nämä kädet, että sä saat sen maksimaalisen efektin siitä, että sä saat vähän aikaa vaan siellä vihollisen ulottuvilla, ja sitten saatkin heti huomattavasti kauempana. Eli se on just se, että sä haet sen linjan ja sitten sä launchaat läpi ja sitten sä pakenet. Ja sä saat tämän liikkeen nopeaksi, niin se on hyvä asia. Mutta Agrippalla on muutakin. Osassa Agrippalla on käsi selkeästi edessä. Ja tässä on mun mielestä se, että siis silloin kun Agrippa hyökkää eteenpäin, niin Agrippa hyöksyy ja käyttää sitä kättä hyödykseen. Tää on täällä kaukana, saa sen sitten mukavasti takaisin. Mutta siinä vaiheessa, kun Agrippa lähteekin kiertämään, kävelemään tällä, vaihtamaan tähän hänen jalkojensa järjestystä tai muuta linjaa, niin hän tekee enemmän näin, mikä on tietysti hyödyllistä, koska kun hän lähtee kävelemään esimerkiksi sivulle, niin hän samalla varmistaa, että jos se vastustajalta tulee rapiirin läpi sieltä aukosta, niin hän saa lyötyä sen pois. Ja tätä itse asiassa näkyy joissain järjestelmissä. Siellä on aika paljon sitä, että kun vastassa on ollut paljon small sportia, niin he on tehneet sitä, että kun se small sport pystyy kiertämään ja ohittamaan nopeasti sen kontaktin, niin että se yrität lyödä niiden miekkaa syrjään, niin ne väistää sen. Ja sitten se meneekin sieltä aukosta läpi ja ne pirulla pistää siitä aukosta sen jälkeen, ja sä oot lyömässä miekkaa tonne päin, se on ihan hirveetä, sä et halua sitä. Niin niillä on tämä käsi tässä vähän niin tällaisena oh shit -parryynä, että jos se pisto tulee sieltä, niin sä pystyt vielä teoriassa ehkä vähän tönistä pois ja sitten lyömään takaisin ja rankaisemaan siitä ilkeydestä, mikä on tietysti oikein heille, kun he on small sportereita. Tämä tavallaan kertoo sen, että sä pystyt tekemään aika paljon tällä asemalla kädellä. Ja tämä mutkistuu välittömästi siinä vaiheessa, jos me ruvetaan laittaa siihen kaikkea muuta päälle. Ja tästä on tavallaan hyvä muistaa, että mistä tämä kaikki yleensä ottaa lähtenyt. Jos katsotaan vanhinta tähän asti säilynyttä manuaalia, niin sanottu I33, tai se nyt on vaihtanut nimeäkin ja kaikkea monta kertaa, koska se on lähinnä siinä tämmöinen historiallinen järjestöinti, arkistointinumero. Ja siinähän on hirveän paljon sitä, että sulla on tämä sun kuppurakilpi niin aika kaukana sun edessä. Koska silloin se suojaa tosi hyvin ja se on tosiaan defensiivinen, että sulla, jos on lähellä, niin se suojaa vaan sen, minkä kokoinen se on. Mutta jos se on kauempana, niin se pystyy pienellä liikkeellä suojelemaan koko isoa aluetta. Mä pystyn periaatteessa laittamaan koko pääni tänne, taakepiiloon ja kaikkea. Eli tämä suojaa vaan huomattavasti paremmin, nyt se suojaa niin kun ehkä yhden puolet suunnilleen. Mutta kun se on edessä, niin käytännössä se mä pystyn piiloutumaan sen taakse huomattavasti paremmin, ja sen näkee jo ihan tuosta kamerakuvastakin varmasti, että tämä on paljon tavallaan isompi nyt tämä kilpi kuin mitä se on täällä. Jos ajatellaan siltä, että sä suoralla linjalla pistät mua vaikka tai lyötä tai jotain, se on se ratkaisu. Nämähän on sinänsä aika jänniä, että moni aina tekee kauhean paksuja näistä kilvistä. Tämä on hyvä esimerkki, tämähän on hirveän paksu tämä kyseinen buckler, mutta sen ei oikeastaan tarvittisi, koska sillä ei oikeastaan mitään väliä, että miten paksu se on tältä
tältä osiolta, kun tärkeätähän on se, että se, mikä tässä suojaa, niin on se, että se lyöt aina tähän reunaan. Että jos se reuna on riittävän kova ja tämä metalli on riittävän paksu siihen suuntaan, mikä menee niin kuin käteenpäin. Että ei niin kuin suoraan tökätä suoraan tähän niin kuin kilpeen vasten tavallaan, niin se huomattavasti ohuempikin riittäisi, että on vähän yliparusteltu tämä shieldi ja sen kyllä tuntee, että käyttää, mutta vähän tämmöinen harhautuminen, mutta periaatteessa tämä muutenkin on se, että jos sulla on vasemman käden ase edessä, niin se on huomattavasti defensiivisempi. Tätä voidaan soveltaa jännästi tikariin, ja tämä johtaa vähän yllättäviin lopputuloksiin. Esimerkiksi mietitään Fabrista, niin hänellä on semmoisia hyvin hämäriä asentoja, missä sulla on syvät niin kuin varoasennot, ja sitten sulla on tämä sun tikari jopa edempänä kuin tämä sun rapiiri. Ja tämähän vaikuttaa silleen tavallaan tosi tyhmältä, tosi defensiiviseltä ja tosi omituiselta, kun me muistetaan se, että jos meillä on joku Agrippa, niin hän suosi nimenomaan tätä, että sun pitää suojata itsellä sun miekalla ja hakea aggressiivisesti sitä teräkontaktia ja hyökätä siihen vastustajaan, koska sit sä pääset tavallaan rankaisemaan sitä. Sulla on tää ase tässä näppärästi koko ajan käytössä, niin sä pystyt sit hyökkäämään, kun sä uhkaat sitä. Mut Fabriksella on ihan päinvastoin, että sulla on miekka täällä takana ja sitten tikari, joka on niin kuin periaatteessa pelkästään parryy varten, on niin kuin edessä. Mutta tämä on tavallaan nokkela siinä mielessä, että ensinnäkään sä et saa tätä miekkaa mitenkään teräkontaktiin hallittua. Että ainut hetki, kun se on hallittavissa, niin se on jo liikkeessä. Se on jo silloin päättänyt aloittaa sen aktion. Ja se on huomattavasti erilainen tilanne kuin taas, jos sä pidät sitä miekkaa koko ajan edessä, niin jonkun on helpompi, sillä on enemmän aikaa tavallaan napata se. Eli tämä on vastustajan aseen kontrollissa huomattavasti pitemmän ajan. Ja sä pääset täältä tämän tikarin kanssa lanchaamaan aika pitkällekin, koska sulla on takajalka, jolla sä astut sen koko matkan, niin sä saat ihan hirveän pitkän askeleen siihen. Ja sä voit vielä painaa tosiaan lankin melkein siihen päälle. Eli sä saat ihan hirveitä ulottuvuuksia. Kertoo just sitä, että sä voit periaatteessa käyttää tätä vasenta kättä hyvinkin siihen, että aina kun sieltä jotain tulee, niin se pystyt heti parryymaan sen ja sitten tekee hirveän lanchin perään ja se on ihan hirveä. Mutta Agrippa tietysti sitten pitää, että hänellä tämä tikari suojaa sitten tätä lähempänä tätä kättä ja se on kauempana selkeästi. Agrippa suosii sitä, että hänellä on tämä miekka koko aika tietysti edessä uhkaavasti hyökkäämässä vastustajaa kohden, niin sitten pitää tietysti olla vasemmassa kädessä jotain, jolla suojata sitä. Ja tämmöinen tikari ja miekka on tosi kiva kombo sinänsä, että sä pystyt tekemään tämän tikarin kaiken näköistä. Hirveä määrä linjoja, mitä sä pystyt sulkemaan ja kaikkea. Ja mikä tärkeintä, se ei mene jumiin tämän sun oman miekan kanssa. Juman kekka siinä vaiheessa tässä tulee hankalaa, kun me ruvetaan miettimään, että mitä tapahtuu, kun me otetaan toinen miekka tähän. Koska tässä vaiheessa on jo niin kuin vaikea vetää, sulla tämä sun oma miekka sulkee. Sun toisaalta asialta huomattavasti enemmän niitä, mitä kaikki linjoisille voi sieltä lähteä raivaamaan. Ja se tuottaa tämmöisiä ristiinmeno-ongelmia, missä sä et tarvii vastustajaa siihen, että sä sotket sun omat miekat molemmat. Kun sä lähdet torjumaan tällä jotain, niin sit sä teet jonkun pyydystysvirheen, sä huomaat yhtäkkiä, että sä oot täällä. Ja sä paitsi, että saat tätä menemään siihen vastustaja-aseeseen, koska tää on tiellä. Sä painat sun omalla aseella sun toista asetta alaspäin just sellaisessa tilanteessa, kun sä yrität napata sitä vastustaja-asetta, tää ei ole hyvä. Toinen, mikä tulee selkeästi esiin, on se, että jos sulla tulee näitä tällaisia cross-blokkeja, minkäänlaisia, niin ne on ihan älyttömän tehottomia. Ja tässä on ensinnäkin siis se, että useinhan sä haluat muutenkin siis torjua läheltä sun kahva. Ja tämmöinen cross-block-tilanne tulee yleensä aika kauas. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että sulla on periaatteessa hyvin helposti hallittavissa ne molemmat miekat samanaikaisesti. Ja tässä on se ikävä puoli, että sitä ei oikein tunnu pystyvän kiertämään. Että jos sulla on esimerkiksi joku yrittää lyödä sua ylhäällä ja sä teet crossblockin, niin että sä suojaat sun pää niin kuin molemmilla miekoilla. Ja sä painat oikein maksimaalisesti ylöspäin, niin sen ei tarvitse kuin joko vetää tai työntää, niin sulla on heikot. Sä et suojaa niitä linjoja kunnolla siellä. Ja sitten jos sä lähdet suojaamaan niiltä joko niinku sivulle meneviltä, niin sitten saattaa se heikko ylhäältä ja alhaalta. Eli tämä blokki on ensinnäkin yleisesti ottaen hämmentävä heikko, koska se tapahtuu epäoptimaalisessa kohdassa miekkaa suhteessa, jos tehdään cross-blokki jossain täällä, mikä on sitten niinku ihan naurettava. Että niinku tämmöinen, tätä ei vaan niinku tapahdu, sulla on kädet tosi hankalasti lähekkäin ja tämä on vaan niinku typerä.
että se tapahtuu helposti täällä. Ja sä et, periaatteessa tämä sun blokki on heikko silleen, että se on niin kuin joko sellaisenaan heikko tai se on helposti purettavissa ja murrettavissa. Ja mikä pahinta, tämä yhdistyy siihen, että sä käytät sun molemmat aseet siihen, että sun vastustaja pystyy hallitsemaan sun molempia aseita yhdellä omallaan. Ja jos sulla on vastustajallakin kaksi miekkaa, niin tämä on tietysti äärimmäisen turmiollinen tilanne. Ja sehän takia nämä on sitten semmoisia, että esimerkiksi jos sodilla se on selkeästi se, että kärjet on lähekkäin, mutta ne ei kohtaa tälleen koskaan, koska jos sulla on joku tämmöinen, niin se vastustaja tekee sun aseella ihan mitä se haluaa, ihan mihin suuntaan se haluaa. Ja ne on lähekkäin, mutta ne ei tavallaan kohtaa. Ja toinen on aina ylhäällä ja toinen on aina alhaalla. Agrippalla on lisäksi tämmöisiä, missä hänellä on molemmat miekat sujuvasti alhaalla. Että hän pystyy niin kuin tavallaan hakemaan tästä sen semmoisen. Ja tämä on selkeästi semmoinen hankala juttu, koska jos meillä on iso rapiiri, niin tämä vähän sotkee sitä muuta ajattelua aika pahasti tämä kakkosase, koska hän pystyy tavallaan käyttämään sitä niin ikaria sille, että sulla on selkeästi toinen edessä ja toinen takana semmoisella hyvin aktiivisella tavalla. Kun sä haet tätä toki esimerkiksi, niin se on aika lailla sille, että sulla on toinen kylki edessä. Mutta tässä on ongelmana just se, että sulla on tämä vastustava ase, ja molemmilla se periaatteessa yrität pitää sitä aktiivista, aggressiivista hyökkäystä päällyksessä. Sulla on vähän pakko tämä tuppaa menee siihen, että sulla on vähän neliömäisempi asento helposti. Ja sitten jos tulee vähänkin niin kuin fyysistä painetta, niin se tuppaa vielä helposti menemään siihen. Tässä mielessä se, että Agrippalla on tämmöisiä, on jotenkin niin kuin ymmärrettävissä siinä kannassa, että sä tavallaan saa pidettyä sitä toispuolista asentoa mitenkään siellä koko aika. Että sä et tavallaan vaan niin kuin pysty pitämään sitä sun asentoa niin, että sä oot niin kylki edellä kuin mitä sun tavallaan helposti pitäisi olla. Ja sen takia se helposti menee siihen, että sulla on itse asiassa vähän neliömäisempiä asentoja. Ja tämä tekee huono juttu ulottuvuudelle. Ja tämä on tosi hankalaa, etenkin jos sulla on tällaisia rapiirisysteemeitä, joissa näitä kahden aseen systeemeitä yleensä ottaen on ollut. Koska se ensinnäkin siis se sotkee sen perussysteemin, mikä sulla on. Eli sä opettelet kaiken muun silleen, että sä voit tasapainottaa se hyökkäyksen, mutta sä et voi tehdä tälleen kahden miehen kanssa, koska this is insane. Sä et voi tehdä näitä tämmöisiä. Palautan piston kakkosaseella, tai sitten se on pelkästään yksi käsi muuten, että se ei niinku tavallaan tuo mitään lisää, jos sä pidät sitä sun toista miekkaa täällä takana. Ja sä et oikein voi käyttää sitä niinku tikaria, on vaan niin paljon rajoittuneempi, ja sulla vähän niinku helpommin tulee semmoinen, että sä joudut opettelemaan erikseen vielä sen kahden miekan käytön, joka tietysti on mulle vähän semmoinen hyvä viesti ollut, koska tää sanoo sen, että mun on hyvä keskittyä pelkästään näihin molempiin, koska se nyt on se, mitä mä tällä hetkellä haluan tehdä, ja mä en oikein mitään muuta halua tehdä, itse asiassa on niin siistiä. Ja tämä tavallaan mun mielestä auttaa vähän pohjustaa sitä, että miksi kahden käden miekan käyttö on tosiaan vähän semmoinen, että miksi sitä on niin vähän, miksi on niin huono tavallaan kaikesta sen siisteydestä huolimatta, ja sitten kuitenkin, miten se tavallaan sitten ehkä kuitenkin saa sen toimimaan, jos sä yrität ihan hirveästi ehkä.